No niin, moro moi kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu V-Vlogs ja tervetuloa uuden pikaisen nimen pariin. Joo, mä päätin pitää vielä toisen nimen ennen lähtöä. Ja joka on pakkaamislive. Joo. Äkkiä juoda tosta ja... Tästä noin ja... Tosta kassit ja töpselit irti seinästä. Ensimmäinen tavara kassi, joka on matkalla turjaa, ja siitä on enää yksi pölkky jäljellä. Täytyy varmaan sitten latailla. Täällä on varamaskalatori. Siitäkin on yksi pölkky. Kätevä, että on H&M valmiina kassista. En mä muistanut, että H&M oli valmiina kassista. Se on varmaan siitä viime viikolla. Tai siis kun mä menin sinne vanhalle kämpälle päin. Se on varmaan siinä saakka ollut. Näin pois päin. Nyt mä tarviin kamerakin mukaan ja mikrofonin mukaan ja kaiken maailman juttuja mukaan tuolta äidille. Avaimet on sitten jaha, joku turhaa katsoja. Niinpä tietysti.
Ja taas turha katsoja, jep. Nyt pitää vaan käydä. Jos ei oo asia, niin älä paina livestä. Kuinka vaikea ymmärtää on asioita. Tätäkin mä olen hullona ties kuinka kauan. Että ei tarvi. Jostain kumman syystä. Näin kiitti tulee jo. Niin. Koko yö lanitetaan nytten, jos jaksaa. Ja taas turha katsoja. Onneksi. Muisti. Otta. Messiin tämä ohjoi. Olis vähän hankala. Pelataan, jos ei oo ohjaita. Mut joo, mä tulin nyt sitten pakattuu, joten tää alkaa olemaan nyt tässä ja illalla luultavasti ehkä tulee livejä. Ja
Mut joo, se on sitten moro.